Meillä on ollut paljon peruutuksia tänä joulun alusaikana, sinulla ja minulla. On peruuntunut tapaamisia, on peruuntunut suunnitelmia ja joulujuhlia. Eilen vielä tässä takanani oli kojuja, nyt enää lautakasoja, jotka varmaan huomenna viedään pois, sillä Tuomaan markkinat on peruttu. Kaikkien näiden peruutusten keskellä meidän on kuitenkin äärimmäisen tärkeää muistaa, että joulua ei ole peruttu. Sillä joulu tulee meistä riippumatta. Mutta joulun alusaikana voimme tehdä sen, minkä voimme ja pystymme. Viime jouluna tässä seurakunnassa yli 10 000 laulajaa lauloi kauneimpia joululauluja. Nyt emme niin voi tehdä. Ja siksipä Tuomiokirkon tapulista kantautuu yksi joululaulu illassa joulukuun 19. päivään asti saksofonin soittamana. Tehdään se, mitä voidaan. Kuljetaan pienin askelin kohti joulua, sillä joulu tulee varmuudella. Sitä ei ole peruttu.